vaikka niin täällä kärsin. Hevosen näkkileipää järsin. Nyt se paska ohi on riemu juupel mahdoton. Tosta portista juoksen helvetin lujaa. Vapaana miehenä pitkin kujaa. Nyt vipinää tennariin ja Konsta lähtee siviiliin. Mä lähden himaan. Mä lähden himaan. Ei iske enää mikään, ei mua määräämään pelikään. Mä lähden himaan. Mä lähden himaan. Ei iske enää mikään, ei mua määräämään pelikään. Joo, joo, joo. Juhannus, joulu ja uusvuosi kiinni pois kun pääsen kupliin viini. Ei kapteeni lomaa myönnä, anomus perseeseesi työnnä. Ei oo enää ympärillä aitaa, ei oo päällä peltipaitaa. Mä häviäjille pokkuroin ja 11 kuukautta pahoinvoin. Mä lähden himaan, mä lähden himaan. Ei iske enää mikään, ei mua määräämään pelikään. Mä lähden himaan, mä lähden himaan. Ei iske enää mikään, ei mua määräämään pelikään. Joo, joo, joo. Joo, joo, joo. Ei kappari vedä käteen, Konsta nakkaa ja mäkeen. Joo, joo, joo. Moi tytöt! Mitä tykkäätte abeista? Ihan niin. Onko sulla joku mielipide? On. Ne on ihan hauskoja veikkosia. Kimmalta. On aika hyvän näköisiä. Joo. Ja sä. Abit on mun mielestä tosi rentoja. Ne on semmosia viisaita. Kolmannen jo. Viska kemppa, viska jees, Amerika. Viska tää kuuliken. Ei tunneta. Maailmassa ei oikein kohtaa. Loki vai? Miltä ne vaikuttaa? Vanhoja, kivoja. Mä sain osua possuksi. Niin. Tiedättekö te ketä abit on? Eikö ne ole niitä, jotka kirjoittaa ylioppilaisia? Lukiolaisia. Lukiolaisia. Lukiovikalkaa. Niitä lukiokauppaisia. Telekarkki. Millä luokalla te ootte? 7C. Kylläpä niitä nyt Joo, hymyilyttää siellä. tiedättekö te ketä abit on? Ei missään. Ei mitään havaintoa. Ei mitään havaintoa. Ei. Onko sulla jotain mielipidettä? Ei. Tiedätkö sä yhtään mitä abit tekee? En. No, niillä on torstain semmonen tärkeä päivä, penkkarit. Niin onko teillä jotain mielikuvaa siitä, että mitä ne tekee silloin? Joo, ne lähtee koulusta ja heittää karkkiin. Sitten milloin ne valmiset haarata? He heitä karkkiin tai jotain. Joo. No hyvä. Mikä on abi? Ja mitä teille tulee mieleen sanasta abi? Abi on kentsu. Abi on kentsu. Abit ei osaa mitään ainakaan. Ainakaan sulla. Abit on rumi. Abi on rumi. Abi on rumi. Kentsu ei valmistu. Kentsu ei valmistu. Mistä tämmönen johtuu? Koska se on huono. Hyvän näköiset ei valmii.
Mistä mä sakot saa? No ei saa hinata muovista pulkkaa auton perässä yleisellä paikalla. Mutta tuohan on suljettu alue. Ei, tämä on ihan yleinen alue. Me ammattikoulusi ja ammatin saat. Sen jälkeen voit tehdä ihan mitä vaan. Vaikka nostaa työkkerin, tiskiltä rahaa, ostaa bunderin ja lisätä korolaas pahaa. Siellä voi pukeutua ihan niinku haluu. Ei haittaa vaikka, minä saat vähän räkävalu. Nappiverkkarit on päivän hittiä. Löysät housut on hintareiden sittiä. Muistakin pitää ekoasi yllä. Saat toki kuunnella meitä kyllä. Kunhan vai soita tarpeeksi luja, et sanoista ei ymmärtäis kukaan. Sullehan ei riitä mikään pikku vahvari, sellaisia käyttää vain lukiopoika runkkari. Mitäs toi ryyppääminen rekoissa? Todella sallittu.